120. Lyhyt oikea eri yli sisästä menee. 5. Pikkunyppy keskeltä ja lyhyt oikea täys -4. Lyhyt vasen eri 5. Huomio, pikkunyppy ja oikea eri siinä on 3 oikea nopea tiukka. 2. Pitkä vasen nopea lopussa rytky 4. Pitkä vasen K sisästä menee 150. Oikein helppo sisästä, pidä 5, pitkä vasen nopea 3. Pirun pitkä oikein eri 2. Vasen K, pikku sumpuu sisästä 2. Oikein helppo ja pikkunyppy 4, vasen nopea, pidä 2. Vittu. Oho.